Mie täällä, moi. Nyt ollaan täällä Tuulin satamassa ja minun mielestä tää on huulivoja, tää on joku muukin. Joka tapauksessa, mihin tätä meidän isoa laivaa viiää, niin on tämmönen ihan kapea tämmönen allas. Ja sit tällä ei pikkunen hinaa ja vetää tätä isoa laivaa, mitä pitää mahtaa tuonne menemään tuohon ahtaaseen väliin ilman tätä pikkuhinaajaa, niin tämä olisi täysin mahdoton tehtävä. Niin tässä se nähdään, että vaikka iso on hieno ja kaikki toimii ja menee hienosti, mutta sitten tulee niitä hetkiä, että sitä pientäkin tarvitaan. Eli tämä olisi vähän niin kuin semmoinen meille ihmisillekin semmoinen juttu, että ei ole niin pientä ihmistä, etteikö sillä ole joku hyvinkin iso merkitys täällä elämässä tietyissä kohtiin. Näin se vaan on. Ei mitään. Tästä nyt lähdetään sitten pikkusen mutkien kautta lentokentälle ja vähän soppaillaan välillä Manchesterissa ja ihan muutama hetki, ei ole pitkää aikaa, eli ei oikeastaan varmaan paljon ehdi tullata rahaa, mutta sitten sitä vaan illalla lentää paksaudesta Suomeen ja aloitetaan elästä Suomehelle. Minäpä vähän näytän teille tätä satamaa. Täällä on hirveästi kaiken maailman koneita, ostureita ja sitten tässä välissä on tämä meidän laiva. Viime yön on satanut, on ollut kuulemma kova ukkonenkin. Mie en sitä tullut. Siellä ne isot nostokuret jäävät taakse, kun tämä meidän... Tämä on vähän niin kuin se laulu, se pieni veturi. Aamulla varhain vieraisin punisia silmiään. Ehkä tuo pikkunen laiva kiinni aamulla vierotuksiin. No niin, ei muuta. Moikka, moikka!